Sadek, tervetuloa. Kiitos, että pääsit tulemaan tänne. Kiitos. Ehkä niille ihmisille, jotka ei tunne sua. Sä oot tosi tunnettu muslimiyhteisössä, palestinalaisessa yhteisössä. Ja jos joku kysyisi multa, että kuka Sadek on, niin se on aika vaikea sanoa yhdessä sanassa tai yhdessä lauseessakaan. Sä oot tehnyt niin paljon erilaisia asioita. Ja mä oon tuntenut kuitenkin sut vähän aikaisemmin, ennen kuin sä oot lähtenyt tekemään jotain näitä asioita. Sä oot ollut näyttelijä sekaisin chatin sarjassa, mikä on mun mielestä tosi siisti, ja voidaan puhua siitä. Sä oot tosi aktiivinen ollut noissa Palestiinan mielenosoituksissa, puhutaan siitä tänään. Ja sit sä oot ollut tekemässä tollaista, miten sitä kutsutaan, kriisipuhelu, kriisichattia. Kriisityötä. Kriisityön parissa ollut aktiivinen tai tehnyt sellaista työtä, mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoista niin kuin ylipäätänsä kuulla, mitä kaikkea siellä tapahtuu ja mitä Suomelle oikeasti kuuluu, koska se on mun mielestä se ääni, mitä ei ehkä kuule tuolla ulkona. Mut miten sä itse niin kuin kertoisit itsestäsi tai kuka on Sadek sun mielestä? Varmaan mä sanoisin perheen isä alkuun, vaikuttaja, yritän vaikuttaa asioihin, yritän vaikuttaa Suomen yhteiskuntaan, mutta myöskin vaikuttaa nuoriin, maahanmuuttajataustaisiin nuoriin, muslimin nuoriin ehkä omalla tavalla. Ja tunnettu monesta eri jutusta. Sekaisin sarjan, itse asiassa mä olin aluksi Sekaisin sarjan taustatoimittaja, suunnittelija, asiantuntija ja sitten sitä kautta mut bongattiin siihen niin kuin sivurooliin näyttelemään ja sen jälkeen sitten vielä somekampanja suunnittelee sitä somekampanjaa ja vaikuta somessa pitkän linjan, siis yli 10 vuotta ollut nyt nuorisoalalla, mä olin lastensuojelussa ja kriisityössä ja vastaanottokeskuksessa alaikäisyksikössä ja siellä sun täällä, mutta vanha vapaaehtoinen sekä muslimiyhteisössä että maahanmuuttajataustaisessa yhteisössä. Mun mielestä sä oot niistä, mä en niin kuin kuvaisi vanhana sua. Mun mielestä sä oot tosi semmonen ikinuori. Mä oon nuorempi kuin sä, mut mä koen, että sä oot nuorempi niin kuin, in a spirit way, tiedätkö? Ja mikä on mun mielestä niin kuin hyvä asia. Kiitti, joo. Mä meinasin ehkä vanhaa silleen, että on ollut pitkään, pidemmän aikaa kuvioissa. Sanotaanko näin, että siinä vaiheessa kun mä muutin oman elämän suuntani joskus 2008-2007, niin siitä lähtien yrittänyt antaa niin kuin hyvää yhteiskunnalle, nuorille. Matkan varrella on tietysti totta kai sattunut kaikkea ja päässyt niin kuin paikasta toiseen, mutta yritetään. Haluatko sä tai onko ok puhua siitä, että millainen sun menneisyys on ollut vai haluatko jättää sen niin kuin olla puhumatta siitä, koska mä ymmärrän sen myös. No, voidaan me siis totta kai kahden kulttuurin kesken kasvaminen 90-luvun Suomessa 2000-luvun alkupuolella ei ollut ehkä samanlaista kuin mitä tänä päivänä, ei välttämättä yhteiskunnan ja opettajan tasossa tunnistettu vielä niitä identiteettikriisejä ja haasteita, mitä niin kuin muslimin nuori ehkä kokee, maahanmuuttajataustainen nuori kokee täällä näin. Lastensuojelussakaan ei välttämättä tunnistettu, se ei ollut samanlaista välineitä ja osaamista ja tietoa. Niin kuin on ensimmäinen niin kuin batchi tai ensimmäinen niin kuin sukupolvi, oli se sitten iPhone tai mikä tahansa ensimmäinen, siinä on aina omat kokeilunsa, mistä sitten parannetaan seuraavissa versioissa niin sanotusti. Mikä sun mielestä on niin kuin mennyt parempaa suuntaan, kun sä oot ollut kuitenkin nuorisoa, sä oot itse ollut nuori, joka on kokenut tosi paljon haasteita osittain yhteiskunnan puolesta ja sit sä oot ollut kuitenkin tekemässä duunia nuorten kanssa nytten vähän vanhempana ikänä, niin mitä sä oot kokenut, että on muuttunut kaikista eniten hyvään suuntaan ja missä tarvitsisi muutosta sun mielestä? No ehkä eniten hyvä suunta on se kulttuurisensitiivinen kohtaaminen, tietoisuus ja osallistuttaminen. Eli nykyään osallistutetaan paljon enemmän eri kulttuurien edustajia tekijöiksi. Mutta totta kai aina on niin kuin mun mielestä kehitettävä, tarvitaan edelleen monikielisiä, monikulttuurillisia ja moninaisia ihmisiä joka alalla.
Meillä on edelleenkin paljon aloja ja instituutioita, missä ei ole moninaisuutta. Ja kyllä me sinnekin niinku tarvitaan, että niinku ne sillat rakentuu. Tuleeko sinulle mieleen joku paikka, missä eritoten tarvitsisi niinku enemmän? No varmaan joitain valtiollisia instituuteja on vielä, missä ei ole moninaisuutta. Sitten toki esimerkiksi mennään vaikka taidealalla on paljon, mutta tarvitaan enemmän. Esimerkiksi sanotaanko näin, taideyliopisto, teatterikorkeakoulu. Ensimmäinen ei-Suomen kansalainen opiskelija, joka pääsi sinne opiskelemaan vasta pari vuotta sitten. Kuitenkin eletään 2020 lukua. Se, että ensimmäinen ulkomaalainen, joka pääsee sinne opiskelemaan vasta pari vuotta sitten, on hyvään suuntaan menossa, mutta tarvitaan vielä edelleen. Siis siitä myös menee, että sitten löytyy myös niitä edelleenkin niitä vanhoillisia jänteitä, mitkä pitää... Koet sä, että se on niinku rakenteellista rasismia, että ihmiset ei pääse noihin paikkoihin, vai onko se siitä, että ei ole niinku skillsejä? Koska sanotaan, että vaikka jos sä menet lääkikseen opiskelemaan, niin ymmärtääkseni siihen ei niinku katsota sun niinku taustaa, vaan katsotaan niitä pistemääriä, että pääset sä sinne vai et? Mä en välttämättä sanoisi suoraan, joissain on varmasti vaikuttaa jollain tavalla se rakenteellinen rasismi tai tuntemattomuus, mutta myöskin enemmänkin se on se tuntemattomuus, ei osata hakea välttämättä. Sitten esimerkiksi sä otit tosi hyvän esimerkin lääkis, lainopillinen, niin kauhean moneen sä, että jos sä oot vetänyt lukion S2, niin sä et edes välttämättä pääse sinne. Että tässäkin on näitä tällaisia, mitä ei tiedetä, sit taas peruskoulussa helposti nykypäivänä tyrkytetään sitä S2. Monikielisille perhelapselle, vaikka olisi syntynyt Suomessa. Esimerkiksi mullakin tyrkytettiin sitä mun lapsille, joiden äiti on kantasuomalainen, niin ne tyrkytettiin kans S2. Sitten joutui ihan kirjallinen lomake täyttää helsinkiläisessä peruskoulussa, ja apulaisrehtori vielä soitti mulle, ja niin kuin yritti puhua ympäri, se on heidän niin kuin hyödyksi. Mä ymmärrän sen, että siitä voi olla apua, mutta sitten kun mä sanoin, että on joita yliopiston, mihin ne ei pääse hakemaan sillä, niin se totesi, kyllä olet oikeassa. Ja tässäkin on se. Ehkä jollekin, joka ei, niin kuin mä mietin sellaista niin kuin suomalaista henkilöä, joka kuuntelee tätä ja ehkä on tuttu tuosta S2-maailmasta, niin pystytkö sä niin kuin vielä avaa sitä enemmän, että mikä tässä on niin kuin ongelmana tai mitä tässä nyt oikein on tapahtunut? No sen tarkoitushan on hyvä, kuten kaikessa muissa, niin kuin sen tarkoitushan on nimenomaan tukea sitä suomen kielen oppimista niin kuin oppilaille, mutta sitten taas mitä mä itse näen sen, että parhaiten se suomen kielen oppii siellä äidinkielitunnilla muiden suomalaisten kanssa. Sitten tässä toinen ulottuvuus on just se, että kun sä lähdet erottelemaan ryhmittymiä heidän ihonvärin perusteella tai kotikielen perusteella, niin sitten sä niin kuin edesautat sitä ryhmittymistä myöskin siellä välitunnilla ja pihalla. Ja sulla syntyy sellaisia ryhmittymiä suomalaiset, ulkomaalaiset. Joo, ja sitten mun vaimo on niin kuin opettaja, luokanopettaja. Sitten se sanoi, että jotkut niin kuin monikulttuurillisesta taustasta omaavat henkilöt niin kuin dissaa toisiin silleen, että no, äijä on S2. Niin, että siitä niin kuin katsotaan jotenkin, että semmoisessa tietyssä hierarkiassa, että sä oot niin kuin huonompi. Että sulla on pirkkatuote, en mä tiedä, jonkun mielestä pirkka on hyvä, mutta siis tollainen juttu, tiedätkö? Että sulla ei ole sitä niin kuin iPhonea, sulla Android. Siis mä sanoisin, että se tarkoitus on hyvä. Ei ole tarkoitus niin kuin moittia. Ja sillä on oma paikkansa. Joo, sillä on oma paikkansa, oma tarpeensa. Mutta sinne päätyy ehkä ihmisiä, jotka ei välttämättä olisi niiden eduksi päästä sinne. No tosi hyvin sanat. Esimerkiksi mun pikkuveli, joka oli Hymypatsaan voittaja ja oppilas, kunnan valtuuston varapuheenjohtaja ja niin edespäin. Aktiivinen koulussa ja täällä syntynyt ja kasvanut ja saa vakiteteen numero. Niin tuli uusi opettaja ja päätti, että sinä lähdet S2. Vaihtui opettaja, saman tien se poistui siitä S2. Se, niin kuin ne kriteerit ei välttämättä toteudu kaikkien kohdalla. Sitten sekin, että hyvä, että nykyään ei eroteta,
siitä samasta luokasta jossain vaiheessa joitain erotetaan, poistettiin niin kuin toiseen luokkaan, erillinen oppitunti. Varmasti sit, vieläkin tapahtuu. Ja voi olla varmasti jossain koulussa sitä vieläkin tapahtuu, mutta sitten kun sulla on siellä S2 sellaisia, jotka on täällä syntynyt, ja sitten sellaisia, jotka on tullut vasta muutama vuosi sitten. Ja se on ihan eri tasoista se oppiminen. Että mä itse olen taas sit niinku kaikissa mulla lasten kohdalla poistanut sen S2, kieltäytynyt siitä täysin. Et mun mielestä ne oppii parhaiten sen suomen kielen muiden suomalaisten keskuudessa. Tuossa on vielä pari juttua on silleen, että kuinka tietoinen se vanhempi on tuossa tilanteesta. Et esimerkiksi mun vanhemmat, mä luulisin, mä nyt ihan sata varmaan pysty sanoa, mutta mä luulisin, että ne ei ollut niin tietoisia tuosta asiasta, koska ne on ensimmäisen polven maahanmuuttajia, ne on tullut niin kuin muualta. Ja sitten jos multa kysytään, että hei, haluatko sä äikkää, mikä on vähän vaikeampaa, vai haluatko sä S2, missä taivutetaan verbejä, niin mä sanoin, että totta kai mä haluan helpomman. Tai silleen, niin kuin, että ei lapsi, koulu pitää olla tarpeeksi haastavaa, mutta ihmiset haluaa, tai hyvin usein ihmiset haluaa mennä sieltä, missä aita on matalin. Niin sitten, että se voi kysyä siltä lapseltakaan, tai silleen, että siinä pitää olla tosi tietoinen tuosta asiasta. Joo, lapselta todennäköisesti se tulee valitsemaan sen S2. Niin mäkin silloin. Toi niin kivaa, toi niin helppoa. Siis mä silloin, kun mä olin lukiossa, silloin mä en päässyt S2. Et mä vielä yritin sinne, sit se opettaja sanoi, kuule, sä oot syntynyt täällä, sulla on Suomen passi, sä meet äikkää. Se S2 on ollut paljon helpompi, mut just tää, niinku toi on tosi hyvä pointti, että jos lapselta kysyt, se valitsee sen helpomman. Todennäköisesti valitsee sen helpomman. Miten sä luulet, että miten toi voisi niinku ratkaista, tai millainen ratkaisu, tai millainen asia, miten toi asia tulisi käsitellä, koska sitä pitää käsitellä. Ja se on totta, että pitää olla S2, koska jotkut tarvii sitä. Ja sit, mut kaikki ei tarvii sitä. Mikä, oot sä miettinyt yhtään, tai onko tullut mitään ajatuksia? No, mä luulen, että toi on enemmänkin varhaiskasvatusasiantuntijoiden niin kuin, ja professorien osaamista, mutta olisiko se sitten niitä kriteerejä, millä perusteella niin sinne viedään vielä tutkittava. Se on vielä aika uusi juttu sinällä, jos mietit 10-20 vuotta, että se on välttämättä niin vanha juttu. En mä niin syvästi sitä. Olen niin puhunut tuosta muillekin vanhemmille, että mitä kannattaa ja mitä ei kannata. Olen tuossa niin meidän lähikoulussakin puhunut siitäkin niin rehtoreille. Tässä toinen hyvä esimerkki on, että niin mun tyttären paras kaveri, jonka äiti on peruskoulun luokanopettaja, kantasuomalainen, ja tyttö on kasvanut äitinsä kanssa niin kuin, ja ei puhu mitään muuta kieltä, niin oli myöskin sukunimen perusteella jo laitettu S2 silloin ekalla luokalla automaattisesti. Totta kai se äiti sitten viisi, että se poistetaan. Mutta näitäkin sattuu. En halua yleisesti sanoa, että tämä on sama ilmiö joka puolella, mutta varmaan mitä enemmän oppilaita on, Helsingissäkin meillä on sellaisia. Ja mitä enemmän niin kuin oppilaita yksi opettaja joutuu niin kuin handlaamaan, kyllä, niin sitä vaikeammaksi se tulee. Ja. Just näin. Näissäkin sitten leikataan vielä opetuksesta rahaa. Suurimmissa peruskouluissa täälläkin Helsingissä löytyy yli 1000 oppilasta. Se, niin kuin, niillä on ihan omat haasteensa muutenkin sen opetuksen kanssa ja sen järjestyksen ylläpitämisen kanssa esimerkiksi. Että tarvitaan sinnekin noita monikulttuurisia ohjaajia enemmän. Jossainhan koulussa on yli puolet moninaisia oppilaita. Mä en tykkää itse termistä monikulttuurin, mutta moninaisia oppilaita. Et varmaan se S2 ei nyt ole se suurin kysymys heille niissä kouluissa tällä hetkellä. Että niillä on muita haasteita siellä. Kyllä, kyllä. Mutta ehkä opettajat ja sellaiset, jotka tekevät tuon asian parissa duunia, niin ehkä miettikää ratkaisu siihen. Hei, tosi mielenkiintoinen twisti sun elämässä on ollut toi näyttelyhomma. Sä et ole varmaan tehnyt aikaisemmin sitä. Ja sit sitä näyttelyn kautta sä oot sit aloittanut somettamisen ja tietynlaisen niin kuin omanlaisen nuorisotyön siitä hommasta. Mutta ehkä siitä näyttelystä että mun pitää sanoa, että sun rooli oli mun mielestä kaikista hauskin, surullisin, mut tosi jotenkin tosi todellinen. Musta tuntuu, että tosi monen pystyy samaistumaan, että on törmännyt tai tavannut tämän tyyppisen henkilön, varsinkin jos sä oot asunut jossain Itä-Helsingissä tai sellaisessa paikassa. Kerro, millainen mikä sun rooli oli ja millainen se oli ja näin. No se roolihahmo,
sehän niin kuin perustui sinällään yhteen mun tuttavaan lapsuuden friendiin, joka sitten me kyllä karkotettiin Suomesta ja surullinen loppu hänelläkin oli. Hän siis teki psykoosissa sitten itse murhan sen karkotuksen jälkeen parilla vuodella, rauha hänen sielulle, mutta... Oliko hän vielä elossa silloin, kun sä teit tota sarjaa? Joo. Joo, silloin kun me kirjoitettiin tuota tarinaa, niin mä haastattelin häntä monta kertaa WhatsApp-videoiden puheluiden kautta. Hän oli jo karkotettu sinne. Ja siis hän oli tullut niin kuin vauvana tänne näin, mutta sitten taas elämä ei ollut mennyt. Ollut päihdeongelmia ja haasteita ja vankilareissuja ja tällaista. Ja sitten se karkotettiin niin kuin aikuisikäisenä, vaikka kaikki ne haasteet ja ne oli niin kuin täällä kasvanut. Täällähän se oli kasvanut vauvana tullut. Haastattelin häntä silloin. Monta tuntia juteltiin ja muistoista ja kirjoitelin niitä aina ylös. Mutta se ei sitten koskaan kerennyt nähdä sitä sarjaa. Mietit, ennen sitä julkaisua, virallista julkaisua, muutamalla viikolla hän oli tehnyt itsemurhan. Osaatko sanoa, miksi se oli päätynyt? Se ei kestänyt. No se on siis yli 30 vuotta asunut Suomessa, kasvanut Suomessa. Päihden riippuvaisuus, mielenterveyshaasteita siellä taas siellä. Maassa, mihin hänet karkotettiin, ei ollut niitä oikeanlaisia osaamista välttämättä, ei tunnettu hänen tarinaa ja eihän se siellä kestänyt yli vuotta. Noin vuoden ajan hän siis selviytyi ja vaipui psykoosiin ja taisi silloin olla kanssa skitsofrenia ja sitten otettiin sen surullinen tapaus. Kyllä. Mutta hänen hahmoon perustui toi. Se oli yhtä tollainen, niin kuin siinä hahmossa, se oli yhtä tollainen hauska tyyppinen ja lennokas tyyppi. Ja paljon hauskoja tarinoita oli siis jo hänen vastaanottokeskusajalta, että se, kun se pääsi viimeiseltä tuomiostaan, vankilatuomiostaan, niin se ohjattiin suoraan vastaanottokeskukseen, että olisiko lupa ja karkotus käsittelyssä. Ja sitten siellähän se vastaanottokeskuksessahan se... Niin kuin, mun kaveri tuli siellä töissä silloin ja mäkin olen ollut samassa firmassa töissä ja mä näin häntäkin silloin aina välillä ja siis kuulin niitä tarinoita, niin hauska tyyppi. Nämä on viihdyttävä ja tosiaan niin kuin ihmisille, jotka ei nähnyt tuota sarjaa ja et mistä on kyse, niin kyse on, miten sä kuvailisit se sekaisin? Se kertoo maahanmuuttaja. Vastaanottokeskus nuorten haasteista ja minkälaisia haasteita ne koki silloin 2015-2016 erityisesti nuorten mielenterveyshaasteista. Niistä ei kauheasti nyt niin kuin mediassa silloin niinä vuosina puhuttu. Ja se voitti Kuntataasen Venlan palkinnon pari vuotta sitten paras nuorten sarja Suomessa, nuorten ohjelma palkinnon Suomessa. Tosi kova. Onneksi se ok. Ja sitten, no mitä, sitten kun sä teit ton koko jutun ja sitten sun kaveri teki, valitettavasti otti oman henkensä, millaisia niin kuin, tunteita se herätti sun sisällä, että sä oot niin kuin, esittämässä kuitenkin tota henkilöä ja näin? No siis, kun se sarja oli kuvattu niin kuin purkissa valmiina, niin mä niin kuin innossa yritin soittaa hänelle monta kertaa silloin WhatsAppissa ja mä niin kuin lähetin sille sen linkin, mistä sen nähdään. Ja... Niin kuin ennen kuin se edes julkaistaan. Joo. Ja se niin kuin noin viikko ennen sitä meillä oli tällainen niin kuin oma linkki. Ennen kuin se tuli Areenaan, julkaistiin ja mä yritin lähettää sitä sille ja soittaa. Ei vastannut, ei tullut niin vastauksia. Ja meni joku 2-3 viikkoa sitten. Mä soitin yhdelle meidän yhteiselle tutulle, että hei, missä niin tämä kundi on? Että mä saat kiinni siitä. Ja sitten se oli, että sä et kuullut vai? Sitten se on tehnyt näin. Oli kuullut. Totta kai se oli täys romahdus mulle. Mulla oli jotenkin tosi vaikea hyväksyä se. Se, kun mä jotenkin olin niin eläytynyt hänen rooliin sen kuvassa. Ja sitten mä en ole näyttelijä. Mä en ole koskaan näytellyt, mä en ole koskaan ollut teatterissa. Niin kun sä omaksut jonkun roolin, identiteetin, edes sen kuukauden ajaksi. Jotenkin niin kuin
mitenkö sanoin? Sen... Sä elät sitä elämää tietyllä sä tavalla. Sä elät sitä elämää. Esimerkiksi se kohtaus, missä niin kuin, vaikka kuvattiin sitä karkutushetkeä ja se suru, niin se oli niin kuin oikeeta. Se pystyi niin kuin jotenkin... Se oli todellisuus sulle. Se oli todellisuus ja se oli vaikea sitten, että niin kuin sitä itki illallakin, että tältäkö sitä tuntuu. Ja sitten esimerkiksi, kun oli sitä hauskaa läppää gangsterimeininkiä siinä, niin sanottu, mä en nyt ihannoi mitään gangsteri, mutta sellaista niin kuin lennokasta meininkiä, niin tauoillakin oli vaikea irtautua siitä. Yksikin mun tuttu frendi, joka siellä näytteli toista roolia, niin kysyi multa niin ruokatavalle, että hei, niin kuin, sä et ole nyt toi hahmo, miksi sä oot edelleen se hahmo? Mä sanoin, että mun on vaikea niin kuin, ruokatauolla päästä irti ja eläytyä siihen, koska mä en ole niin kuin näyttelijä. Mä omaksun sen identiteetin nyt koko päivän, niin mä oon sitten koko päivän. Et illallakin, kun tuli kotiin Asalla puolisolle, niin puolisolle, hei, wow, jätä se nyt tonne kämpän ulkopuolelle. Sä et ole mikään katu street gangster. Me siivomessa. Sä oot sosiaalialan ammattilainen. Sä et ole nyt toi tyyppi. No joo, totta. Se on vähän vaikea, niin kuin, kun ei ole. Ja näistä on niin kuin ilmeisesti jälkeenpäin, kun mä oon tutkinut, niin näistä on itse asiassa moni Hollywood-näyttelijäkin puhunut, miten vaikea on niin kuin irtaantua jostain hahmosta tai jostain roolista. Et se ilmeisesti ei ollut vaan niin kuin tällainen, että koska mulla ei ole kokemusta, vaan ihan ammattinäyttelijätkin on näistä sitten puhunut. Muun muassa ehkä nousee mieleen toi yksi, joka oli tästä puhunut eniten, toi Joker-leffan näyttelijä. Se uusin, tai mikä niistä, yksi hän teki tota itsarin siitä, joo. Dark Knight Rises, ei kun Dark joo. Knight, se tuntuu, joo. Yes. Sehän teki itsarin ennen kuin se edes ehti katsoa sitä koko leffaa. Eli nämä on kyllä tällaisia. Ja en ole sen jälkeen kyllä koskaan näytellyt, enkä ole edes ajatellutkaan. Miten sä oot miettinyt sun identiteettiä sen jälkeen ylipäätänsä? Millaisia kelloja sä oot käynyt sen? Onko toi vaikuttanut jotenkin sun identiteettiin? No joo, varmasti. Sä oot lähtenyt kuitenkin sen jälkeen tekemään, onko se Aito S, se sun some handle TikTokissa, tosi joo. paljon niin kuin videoita nuorille. Mikä on Aito S? Mikä toi koko konsepti on jollekin, joka ei ole ikinä kuullut siitä? No siis se sarjan jälkeen, kun mä huomasin, että että resonoi ihmisten kanssa. Joo, ja mä huomasin, että nuoret ihastui tuohon rooliin. Kun heti ekalla viikolla somessa puhuttiin, sit paljon mä ajattelin, että mä voisin niinku yhdistää sekä mun ammatillinen osaaminen, joka tulee lastensuojelusta, kriisityöstä ja nuorisotyöstä, yhdistää tuohon rooliin. Ja luoda siitä sellainen somehahmo, joka viestii nuorille. Ja alkuun se oli yhteistyötä niin kuin sekä mun esihenkilöltä, mun työpaikasta sekä lastensuojelusta tuli, että hei, tämä on hyvä idea. Että sä voisit hyödyttää tuota roolia, neuvoa nuoria, niin kuin menee oikeaan suuntaan. Ja pikkuhiljaa se oli se idea. Toki somessa on sitten omat haasteensa, että pari vuoden päästä se tulikin sellainen, että okei, nyt mä joudun ottaa etäisyyttä tästä. Miksi sä koit, että sä joudut ottaa etäisyyttä? No se vie jossain vaiheessa sulta paljon aikaa. Ja sit se sun mieli on niinku koko ajan siinä somessa ja et mitä seuraavaksi. Sä et ole välttämättä läsnä enää siinä sun omassa arjessa yhtä intensiivisesti. Se vie ison palan, kun se muuttuu riippuvaisuudeksi. Ja sit jossain vaiheessa mä koen, olisiko ollut ehkä viime keväällä, mä olin siellä, että okei, nyt stoppi. Ja mä poistin se tilin puoleksi vuodeksi. Nyt totta kai, kun Gazassa alkoi tämä kansanmurha ja Israel iski sen, niin mä palautin sen. Ja mä alkanut tekemään sen niin kuin Palestina-aiheisia videoita, kertoa vähän sen, että mitä tuolla Gazassa tapahtuu. Joo, me mennään tuohon aiheeseen, ja toi aihe on niin kuin mun mielestä tosi iso. Niin sen takia mä haluan vielä kysyä pari kysymystä tähän niin kuin sun sometyöhön, jos sen voisi jotenkin sanoa. Kerro vähän siitä lisää, että koit sä, että nuoret, niin kuin, että upposiko se nuorille ja millaisia niin kuin vastaanottoa sä sait nuorilta? Koska kun mä katsoin niitä videoita, niin mä oon silleen, että okei, mä en ole se kohdehenkilö. Like, ne asiat oli, niin kuin, mä en voi sanoa kaikista,
Mutta ne asiat oli mun mielestä tärkeä, että sä opetit sellaista niinku kunnioitusta, sä opetit sellaista, niinku, että olla, niinku, miten olla niinku gentleman, mutta sitten se ehkä, miten sä sanoit sen, niin ei välttämättä ollut ehkä niinku tarkoitettu mun kaltaiselle tyypille. Se on ehkä tarkoitettu vähän nuoremmalle tai jotka niinku, ihannoi tietynlaisia asioita, sanotaanko näin. Mutta minkälainen se vastaanotto oli? Oliko sillä vaikutusta? No sitä aina itse, mä välillä kysyn itseltäni, että onko tässä mitään järkeä, onko tässä mitään hyötyä. Mutta sitten kun niinku mulla tuli vastaan nuoria, jotka joko lähetti mulle viestejä tai sitten niinku tuli kadulla vastaan, sanoi, että hei, ton videon takia mä lopetin tupakoinnin, ton videon takia mä lopetin pilven polttamisen. Tai joku äiti, suomalainen äiti kirjoittaa mulle, sanoi, hei, mun poika kohteli mua tosi törkeästi pitkään, mutta kun se näki sun kyseisen videon, mistä sä puhut äidin kunnioittamista, se tuli ja se pyysi anteeksi. Se on ollut siitä lähtien auttanut mua. Mä haluan niin kuin kiittää sua. Wow. Niin nämä muistutukset jatkuvasti, ja vaikka mä olin poistanut nyt ton tilin yli puoleksi vuodeksi, niin tosta kuukausi takaperinkin kanssa joku nuori tuli vastaan ja kertoi mulle. Jotkut tytötkin kanssa aina välillä avautuu ja kertoo, että hei, tää oli tosi hyvä. Mun veljet muuttui sen videon jälkeen. Se kohderyhmä on nyt selkeästi kyllä alusta asti ollut se huonosti käyttäytyvät nuoret ja teini. Pojat erityisesti niin kuin miehet. Et sen takia se niin kuin sisällön asia voi olla tosi filosofista ja tosi motivaatiopuhetta, mutta se kielin käyttö, mitä mä käytän niissä videoissa, on katukieltä. Yeah, just näin. Ja se on ihan selkeästi, koska se kohderyhmä ei ole korkeasti koulutettu, ei ole perus Matti Meikäläinen, se on street gangsteri, wannabe gangster. Nämä niin kuin katuhengarit ja huonosti käyttäytyvät, kadulla käyttäytyvät nuoret. Sellainen kielenkäyttö uppo heihin. Mä uskon siihen filosofiaan, että niin kuin, kun sä kohtaat jotakuta, sun pitää puhua hänen omaa kieltä. Eikä puhuta nyt kieltä niin kuin suomen kieli tai englannin kieli. Se on enemmänkin kulttuuri. Vaan sellainen, että jos mä puhun istun tohtoreiden kanssa, niin mun pitää puhua sellaista tohtorikieltä. Sellaista kirjakieltä ja sellaisia termejä, mitä hekin käyttävät. Sellaisia samaa äänensävyä, saman nopeutta, samanlaisia termejä. Jos sä puhut niin kuin nuorten kanssa, riippuu toki siitä nuorista, et voi kasaa kaikki nuoret yhteen. Mutta mulla oli selkeä kohderyhmä ja sen takia mä puhuin heidän kieltä. Voi olla jossain videossa käytän jopa kirosanoja, lievimpiä kirosanoja, mutta se on se, mikä uppoo hei. Se on se. Ja sitten me ollaan tehty paljon jalkautumista katunuorten työtä, jossa myöskin on tehnyt niinku lastensuojelussa, lastenkodeissa töitä. Niin se on se, mikä niinku selkeästi uppoo heihin. Miten ne sitten samaistuvat, että okei, tämä kundi ei ole nyt tullut jostain suoraan koulusta tänne näin soveltamaan asioita, vaan tämä on niinku kokenut ja nähnyt ja sit se lähestymistapa on erilainen. Se on ehkä niinku ymmärrettävää siihen kohderyhmään ja se teho, niin sehän on loppujen lopuksi niinku tärkein. Se on nimenomaan mulle ollut se tärkein asia, että se on niinku tehonnut. Esimerkiksi sekin mä kuulin joltain nuorilta, joka sanoi, että hei, mä laitan sun kaikki videot toistumaan nappiina kuuloon ja mä harrastan mun liikuntaa joka oikeasti päivä, koska mä haluan olla. That's goals, ja tiedätkö? Mä haluan sellaisen goals, että joku kuuntelee mun podcasteja ja treenaa. Se sanoo ihan suoraan, että nuori, niin kuin, joka harrastaa kamppailulajia. Sun pitäisi tehdä mixtape. Ja treenaa joka päivä. Ja mulla on siellä, niin kuin, siellä on playlist. Se sanoo, mä laitan sun motivaatio playlist, siellä on yli 100 sellaista minuutin, pari minuutin video. Mä edes katso niitä, mä kuuntelen niitä. Okay, ja nice. Mä treenan. Mä oon silleen, että wow, tää toimii. Tää on just, tässä sulla tulee sellainen, että okei, tästä on hyötyä jollekin. Et toki sitten jossain vaiheessa, niin kuin mä sanoin, että jossain vaiheessa itsellä kaipaa sitä motivaatiota lähdettä. I mean, mä kuuntelen kans ihmisten, niin kun mä kuuntelen joskus, mä ei motivoi yhtään, niin mä kuuntelen YouTubesta niin ihmisiä, jotka niin motivoi mua, että pääsee niin oikein headspaceen. David Goggins on yksi niistä. Niin kun, mä kuuntelen sen, mä kuuntelen sen äänikirjaa niin uudestaan ja uudestaan, ja sit se muistuttaa sitä, että elämä, kaikki mitä elämässä tulee, niin ei ole yhtään itsestään selviä. Ja pitää olla aina valmis siihen, että milloin tahansa kaikki siunaukset voi lähteä pois ja silti sulla on jotain ja silti sun pitää yrittää ja sä et voi niinku, tiedätkö, niinku,
Masennus on oikea asia, mutta mä en halua itse uskoa siihen omalla kohdalla, koska jos mä uskon siihen, mä annan voimaa asialle, joka, niinku, joka vie mut huonompaan suuntaan. Tiedätkö, mitä mä meinaan? Niin David Goggins ja tosi moni muu, niinku, niiden kautta mä aina yritän muistaa, että hei, mä koen masennusta, mutta mä en halua identifioitua, että mä oon masentunut ihminen, koska sit mä alan... Tiedätkö, mä alan niinku elää sitä todellisuutta. Sille voimaa. Joo, mä annan sille voimaa. Voimaa ja valtaa. Ja joo, joo. Se ei auta mun elämää, eikä vie mua mitenkään parempaa suuntaan. Mä en ole parempi aviomies, mä en ole parempi poika, mä en ole parempi edes yhteiskunnallisesti niin kuin veronmaksaja. Mä oon huono veronmaksaja, jos mä oon masentunut, tiedätkö? No jos me mietitään esimerkiksi D-vitamiini. Ja D-vitamiinin tärkeyttä vaikka meille, jolla tullaan aurinkoisesta maista, niin meitä kyllä ahdistaa masenta joka syksy. Se on varmaan heti, kun tulee pimeät ja pitkät pimeät, meitä ahdistaa masenta joka syksy. Toki niin kuin masennus on vakava ongelma Suomessa, muutenkin niin kuin mielenterveyshaitat ja sairaat maksaa 11 miljardia vuosittain Suomelle. Puhutaan ihan niin kuin miljardeissa, se on tosi iso potti. Voidaanko ne niin kuin ennaltaehkäisemässä vaiheessa vaikuttaa niihin? Joo, mutta se taas meneekö liikaa kans niihin sellaista, missä ihminen voi tarvita jo pelkästään keskusteluapua ja seuraa ja läheisyyttä ja tukihenkilöitä. Niin meneekö siitä, että ne ei saa niitä niin kuin keskustelutukea? Esimerkiksi terapiajonot saat odottaa puoli vuotta, ja sitten sillä vaiheessa siinä aikana, no lääkitystä. Meneekö paljon ihmisiä pelkällä lääkityksellä? Se on toinen kysymys. Mä en kauheasti noihin halua tykkää mennä syvästi noihin asioihin, koska sitten aina joku... Pahoittaa mielen. Aina joku pahoittaa mielen. Right. Mä sanoin, että sä kumoat mun tunteen ja sä kumoat mun kokemukset. Ja se on jokainen ihminen kokee. Kukaan ei niin kuin vähätellä kenenkään kokemuksia. Mutta pahin asia, mitä mä koen ikinä, on pahin asia, mitä mä oon ikinä kokenut. Joo, just tämä. Ja toiselle se on se, että pommi tulee niskaan. Ja toiselle se on se, että kahvinkone ei toiminut aamulla. Kyllä. Tai että mä oon nukkunut pommiin, tiedätkö? Mutta se on niin kuin pahin asia, mitä sulla on tapahtunut. Ja sen takia niin kuin, mä ehkä sanon silleen, että semmoinen niin kuin kultainen keskitie on silleen, niin kuin, että et sä oot vastuussa itsestäsi loppupeleissä. Kyllä. Valtio ei ole susta vastuussa. Okei, jos on hyvä valtio, se yrittää auttaa sua. Ja se on hieno juttu. No mä sanoisin, että toisella tavalla. Mä sanoin, että parhaiten sä voit auttaa itse. Exactly. Ketään muu ei pysty auttaa sua. Joo, parhaiten sä voit hakea apua. Sä voit ja pitääkin hakea apua. Ja pitääkin hakea todellakin. Ja pitää hakea apua. Mutta esimerkiksi niin kuin paljon kans tulee vastaan sitä, että syytetään muita. Ja tiedätkö, niin kuin, joo, voi olla kotona asiat, ei ole hyvin todennäköisesti. Niin kuin monilla on traumaattiset lapset, kokemukset, niin edespäin. Mutta miten kauan sä aiot syyttää niitä muuta? Koska sun pitää jossain vaiheessa käsitellä niitä asioita, jotta sä pääset eteenpäin. Itsesi vuoksi. Exactly. Tiedätkö, se niin kuin, että asioita pitää käsitellä, niistä pitää puhua, niistä pitää niin kuin, hakea apua. Sitten jossain vaiheessa itsesi vuoksi parasta vaan mennä eteenpäin. Mutta sä voit olla niinku 50 vuotta tuossa samassa. Ja sitten niinku maailman meno, esimerkiksi tämä Gazan kansanmurha, on hyvä silmien avaaja. Oikeasti kun sä mietit, että siellä on niinku 11 000 lasta murhattu, pommitettu, kun se pommi tippuu niskaan, niin anteeksi, mistä sä valitat? Mistä sä oikeasti niinku valitat? Siellä on vakavasti loukkaantunut teitä 60 000. Jo ennen tätä kansanmurhaa siellä oli orpoja 150 000. Siellä oli nuoria, jotka on vakavasti traumatisoituneita yli 500 000. No niin. Yli 1 000 000 nuorta on elänyt koko elämänsä saarnanalaisena, saarrettuna. Saarrettuna. Niin mistä sä oikeasti valitat loppujen lopuksi? Mistä sä valitat? Joku haukkuu mua. Mä en nyt niinku tarkoitus kenenkään niinku kokemuksia on vähätellä, mutta kyllä toikin niinku toi Gazan kansanmurha ja maailmanmeno ja Sudanin sisällissota. Tiedätkö se että sielläkin niinku Sudanissa esimerkiksi tällä hetkellä satoja naisia raiskataan. Joidenkin epävirallisten arvioiden mukana tuossa niinku sisällissodassa on jopa 50 000 ihmistä kuollut. Niin mitkä oli ne syyt, mikä meitä täällä on? Tää on pimeetä. Mä en löydä töitä.
Joten kyllä meillä silti asiat täällä on paljon paremmin kuin monessa muussa paikassa. Pahoitti nyt kuka tahansa mielessä tästä faktasta, mutta meillä on. Ja meillä ei ole asiat välttämättä hyvin. Taloudellisesti tulee leikkauksia, tulee niin edespäin, mutta silti on paremmin kuin monessa muussa paikassa. Ja huonommin kuin toisessa paikassa. Et se niin kuin, että lähdetäänkö me katsoa koko ajan vertaa, missä on huonommin, missä on paremmin, miten mulla, kenellä on paremmin asiat kuin mulla on, miksi, ja syyttää muita esimiä edepäin. Vaan tosiaan tulla tähän hetkeen, miten mä voin auttaa itseäni tällä hetkellä. Mitkä on ne asiat, mihin mä pystyn vaikuttaa, ja mitkä on ne asiat, mihin mä en pysty vaikuttaa. On sellaisia asioita, mitkä ei ole meidän käsissä. Me ei pystytä vaikuttamaan siihen, vaikka kuinka paljon se ärsyttäisi tai niin kuin harmittaisi. Me ei pystytä vaikuttamaan, mutta sitten on pieniä tekijöitä, mihin mä pystyn tällä hetkellä vaikuttamaan. Mä voin mennä ulos kävelemään. Mä voin syödä jotain, mä voin tehdä suihkua, mä voin kirjoittaa, mä voin lukea. On tiettyjä asioita, mitä mä voin tehdä, jotta se parantaa mun mieliala tällä hetkellä. Ja askel kerralla mennään eteenpäin. Mennään sitten päivän kruunuteemaan. Meillä on täällä Palestiina valot sen kunniaksi, jos ketään ei älynyt ennen sitä. Mikä nyt, mä uskon, että kaikki tietää, niin kuin, että siellä on, mitä siellä tapahtuu, mutta sanotaan, että joku elää vielä jonkun kiven alla tai ei halua katsoa tai kuulla tai mitään, niin kuvaile, vaikka se on tosi raskasta, mä ymmärrän, että sun perhe ja sun juuret tulee sieltä. Mitä siellä tapahtuu? No siellä on ihan selkeä kansanmurha. Jotkut voi sanoa, että tämä on alkanut 7. lokakuuta, kun Hamas teki hyökkäyksen Israelin puolelle. Tämä ei kyllä alkanut silloin. 2000-luvulla tähän päivään asti yli 2000 lasta on tapettu. Vankeja on niin kuin noin 10 000 ollut vangittuna. Ne, jotka sanoivat, että tämä on Hamasin syytä, niin voisi kysyä, miksi länsirannassa on yli 400 israelilaista siirtokuntaa ja miksi siellä on vuosittain pidätetty lähes 1000 satoja lapsia. Mä oon puhuta vaan lapsista, vaikka siellä ei ole Hamasta. Miksi siellä on tapettu lähes 2500 lasta siinä 2000-luku, vaikka siellä ei ole Hamasta. Joten tässä tulee heti, niin heti alkuun tämä kunnolta, että okei, mitä tämä liittyy siihen. Toinen asia on, että Haaretz-lehti julkaisi videoita helikoptereista, missä israelilais helikopteri ampui Apache-ohjuksi niihin reileihin, mistä puhuttiin. Ja toi nyt taas julkaisi 4 päivää sitten videon, missä Ashdodissa israelilaistankki ampuu tykistöllä kibbutziin. Joten tässä tulee heti se kysymys, että okei, onko tästä niin kuin, onko ne tarkoituksella sitä halunnut, että se uhrimäärä kasvaa, vai onko ne soveltanut sit sitä Knessetissä ohjeistusta. Niillä on siis ollut ohjeistus 2012 lähtien. Se, että jos nähdään, että yksikin israelilainen tai israelilainen sotilas on jäämässä Hamasin vangiksi, niin silloin ammutaan se. Sekä se panttivanki israelilainen, että se Hamas tai palestiinalainen, koska ne tietää, että niin kuin panttivangeista Hamas pystyy neuvotella enemmän. Niillä on sellainen selkeä politiikka, että mieluummin sitten molemmat on kuolleena, kun ei. Tämän takia nyt esimerkiksi 2 päivän aikana Tel Avivissä Israelin pääkaupungissa on ollut yli 100 000 israelilaista mielenosoittajaa vastustamassa hallitusta. Niillä on niin kuin sellainen sisäinen konflikti. Näistä nyt sitten mennään sivuun. Israelin tarkoitus on wipe out Gaza. Miksi? Ne on kaikki sieltä pois. Kyseessä ei ole Hamas. Kuinka iso Gaza on silleen kontekstuaalisesti? Se on Espoon kokoinen. Espoon kokoinen. No, sanotaan, se on Espoon kokoinen. Mutta kun sen edustalla on yli 500 miljardin arvoinen kaasuvaranto, jolloin tässä tulee Jenkkien ja Euroopan poliittinen taloudellinen intressi heti peliin mukaan. Israelissa tällä hetkellä jo myydään, kaupataan Pohjois-Gazan luonnonvaroja. Ei luonnonvaroja, vaan niitä maita. Maita, jotka on räjäytetty Shaija-alueelta ja nämä, jotka on nyt nähty videossa, että on myydetty kokonaan maan tasalle, niin niitä jo myydään siellä. Ennakkotilaus. Tiedätkö, kun peli tulee, tiedätkö, että haluat sä GTA Femma, kutonen on tulossa. Samalla tavalla. Joo, FIFA 25 tulossa ennakkotila. Ai vitsi, niin, samalla tavalla.
ne, niin nehän haluaisi niin kuin poistaa kaikki kansalaiset sieltä. Ja jos tämä toteutuu, jos tämä toteutuu, että se lähes 2 miljoonaa kansalaista onnistuttaisiin poistamaan kokonaan Gazasta, seuraava steppi olisi länsiranta. Yeah. Ja poistetaan sieltä palestiinalaiset. Ja pitkällä kaavalla tämä tarkoittaa sitä, että palestiinalaiset ei minkäänlaista chanssia omalle maalle. Ja tämä niin kuin, voi olla vähän skeptinen, mutta mä en itse usko, että tässä on tulossa minkälaista ratkaisua lähivuosikymmeniä. Niin kuin hyvää ratkaisua. Hyvää, positiivista ratkaisua. Mä itse usko, totta kai mä haluaisin uskoa siihen, mutta jos sä mietin, että Algeriakin 130 vuotta ranskalaiset kisti heidän olemassaolon, kunnes ne sai itsenäisyyden, niin kyllä me voidaan, voi olla, että me tarvitaan vielä vuosikymmeniä. Tälläkin hetkellä, jos sä katsot kaikista Lähi-idän tai Arabian maista, niin ketä on se, joka konkreettisesti tukee Palestiinaa? Jemen, joka on sama aika myöskin köyhin maa arabivaltiossa. Eli se niin kauan kuin meidän niin kuin ja siellä... Ja jos mä oikeasti muistan, niin se ei ole edes rajanaapuri. Se ei ole edes rajanaapuri. Että jos sä oot rajanaapuri, niin sä pystyt tehdä jotain asialle jollain tasolla. Ne moni kanssa esimerkiksi kysyy, että minkä takia sit nää ei auta tai muut arabimaat ei auta. Ne kaikki on Jenkkien talutusnuorassa. Se on puhdas fakta. Egyptin presidentti, Jordanian kuningas, emiraatit, Saudi-Arabia. Mä niin sanotaan näin, tiedän, että jos sä meet jeesaa niitä, niin yhtäkkiä sä tarvit demokratiaa. Kyllä. Sun kuningaskunta tarvii demokratiaa. Ne on kaikki jenkkien talutusnuorassa. Ja se on niin kuin nähty jo viimeisen 20 vuoden aikana, että ihan kuka tahansa, joka sanoo jotakin vastaan, niin kyllä se aika nopea kaadetaan. Ja siellä on montakin esimerkiksi maata, mitkä sen kuuluisen jenkkien demokratian jälkeen on edelleenkin sisällissodassa ja edelleenkin katastrofaalisessa tilassa ja terroristien täyttämänä esimerkiksi. Se on niin kumma kanssa, että kun jenkit tulee, niin yleensä sitten siellä syntyy niitä. Niin, ja sitten jotenkin ylipäätänsä, tiedätkö mikä on tosi hauskaa, että jopa ne ihmiset, jotka niinku tekee kansanmurhia, niin ne ei halua, että sitä nimetään kansanmurhaksi. Kyllä. Like se toiminta on sama. Sä ammut jonkun ihmisen, mutta sä et halua, että sulla sanotaan, että sä oot murhaaja, vaan sä oot silleen, ei, mä oikeasti niin kuin tein oikean asian. Tää on se asia, mitä pitäisi tehdä. Media tekee ihan sama. Sä näet samanlaisia media, jotka käyttää esimerkiksi termejä israelaisi tapettu, palestiinalaisi kuollut. Mm. Mikä ero? Toinen on kuollut, toinen on tapettu. Tiedätkö, mistä mä niinku oikeasti vedin herneet nenään? Mä katson HS-artikkeliä ja sitten siinä oli yksi joku israelilainen kirjailija, joka sanoi silleen, että kukaan ei ole meidän puolella tai tukemassa meitä. Mä olin silleen, niinku, mitä vitsiä sä oot selittämässä? Sulla on niinku maailman isoin armeija tukemassa teitä. Ja sit sä kehtaat vielä sanoa tolleen. Ja, sit sä, niinku, ja sitten vielä niinku Helsingin Sanomat pistää sen niinku ulos. Mä oon silleen, niinku, että millaista journalismia tää on? Se on aika puolueellista. Sanotaanko näin? Ja esimerkiksi sieltä toiselta puolelta. Ja sitten tosi monet ihmiset on menettänyt työpaikkoja. Meidän niin kuin läheinen ystävä on menettänyt työpaikan vaan sen montakin, takia, että... Montakin ihmistä on menettänyt työpaikan. Vaan sen takia, että sä puhut siitä, että lapsia kuolee jossain. Kela millaisessa niin kuin maailmassa, millaisessa todellisuudessa me eletään. Ja tämän lisäksi edelläkin esimerkiksi israelilaiset tukijat sanoivat, että media olisi palestinalaisten puolella. Mutta fakta on se, että jos... Some ei olisi. Ja niitä videoita ja sitä materiaalia ei tulisi Gazasta ulos, niin ei kukaan puhuisi tästä. Mm. Ja tämä on se, niin kuin mitä... Median voima, niin kuin hyvässä sosiaalisen median voima. Sosiaalisen median voima. Että nämä niin kuin maailman suurimmat mediat, ei ne niin kuin puhu, ne puhuisi vain yksipuolisesti Israelin puolelta sitä, ellei näitä materiaaleja tulisi niin vahvasti ulos. Totta kai Meta ja Instagram koko ajan yrittää tietää blokkaa ja rajoittaa, mutta kun sitä tulee joka väylästä ulos ja niin paljon, että sun on niin kuin sen takia esimerkiksi Suomessakin media joutuu puhua tässä. Sitten se, että tuhannet menee kaduille ja alkaa protestoimaan joka viikko ympäri Suomea, ympäri maailmaa, että tänä päivänä ei ole enää palestinalaiset tai gaasalaiset, vaan koko maailma
protestoija, enemmän ei-palestinalaisia protestoija tuo näitä materiaaleja just esille ja ulos ja puhuu näistä ja laittaa esimerkiksi, vaikka mä annan sulle esimerkiksi pieni esimerkki. Ilta-Sanomat kirjoittaa uutisotsikko Hamasin terveysministeriön mukaan 27 tai 26 000 siviiliä on kuollut tähän mennessä. Ja sitten sadat ihmiset kirjoittaa sinne, että hei, se on Gazan terveysministeriö, ei Hamas terveysministeriö, jolloin ne joutuu korjaa sen. Ja ne korjaakin sen. Tässä tulee se, että efekti, että ihmiset on niin kuin, erityiset kiitokset näille sadolle aktivisteille, jotka on aktivoitunut. Siis, tiedätkö, niin kuin vaikka on suru tänne sydämessä ja silmä yrittää pidättää kyyneleitä, niin se samaan aikaan mä oon niin ylpeä näistä sadoista tuhannista aktivisteista ympäri maailmaa ja suomalaisista, jotka on aktivoituneet eri aloilla ja ympäri Suomea, aina ihan Ivalosta saakka tänne Helsinkiin, jotka on aktivoitunut ja tuo tätä esille, että wow. Oikeasti mä oon erittäin kiitollinen ja jokainen niin kuin palestinainen kansalainenkin on kiitollinen tästä näin. Se on niin kuin se vastapaino nyt tällä hetkellä, joka pakottaa sitten myöskin Suomen median ottamaan reaktion. Mutta sitten samaan aikaan ne on niin kuin, tiedätkö, vaikka uutisoiti tosi kauheasti silloin, kun Israel väitti kivekovaa, että Al-Shifa-sairaalan alla olisi Hamasin komentokeskus. Kaikkihan uutisoi siitä Hesaria ja Yleä ja ne oli niin kuin ihan suora peilikuva Israelin väitteille ja Israelin armeijan tiedottajalle. Sitten kun Israelin armeija miehitti se koko sairaala, ei ollutkaan komentokeskusta. Kukaan ei enää puhu siitä. Jotkut, jopa New York Times kirjoitti sitä juttuja, että hei, mitä kävi? Ei siitä ollutkaan komentokeskus, minkä takia tästä ei enää puhuta. Mutta yksikään Suomen media ei ole tästä puhunut enää. Se niin kuin hävisi, Al-Shifa-sairaala hävisi uutisoinnista täysin sen jälkeen, kun Israel miehitti sen. Niin, tai sitten toinen, että Hamas olisi telottanut jotain vauvoja, israelilaisia joo, vauvoja. Joo. Ja niin sehän oli täys valhe ja siitä niin kuin ei ollut mitään todisteita. Mutta sitten Suomen toinen media ei enää puhunut siitä, yeah. Vaikka siitä se toimittaja itse, joka twiittasi, israelilainen toimittaja, joka twiittasi, niin se jälkeenpäin twiittasi, että ei se ollutkaan näin minä luulin. Niin, mutta toi ei saa yhtä paljon huomiota kuin se ensimmäinen. Kyllä. Sä oot jo tehnyt sen. Niin kuin, kyllä. Vähän sama asia kuin se israelilainen tankissa olleet sotilaat, jotka twiittaa, että joo, voi olla, että tapoin israelilaisia vahingossa, mutta tätä sitä soita. Välillä sitä tulee friendly fire. Mutta sekään ei ole saanut yhtä paljon huomioon. Totta kai ne saa Israelissa sitten sen huomion. Ja sen takia just esimerkiksi siellä on ne sadat tuhannet kadulla protestoimassa hallitusta ja armeijaa vastaan israelilaisia. Mutta täällä ei saa. Mä ihmettelen. Ja sitten tietysti ehkä mua henkilökohtaisesti Suomessa syntyneenä kasvana suomalaisena palestinalaisena ahdistaa eniten se ajatus. Siellä voi olla suomalaisia taistelemassa Israelin armeijassa, osallistumassa tähän kansanmurhaan. Miksei tästä kukaan media puhu? Ranskassa on 4000 ranskalaista mennyt vapaaehtoisesti Israelin armeijaan osallistumaan. Briteistä satoja. Myöskin suomalaisia on siellä, mutta tästä ei puhuta. Miksi? Auta armias, jos siellä olisi yksikin suomalainen palestiinalainen siellä vastapuolella. Olkoon vaikka Länsirannan PLO:n poliisivoimissa tai Mahmud Abbasin poliisivoimissa. Kaikki mediat puhuu siitä, mutta miksei mitään mainintaa näistä mahdollisista suomalaisista, jotka Israelin armeijasta tälläkin hetkellä osallistumassa näihin. Ja se ajatuskin, että se voi tulla takaisin Suomeen ilman minkäänlaisia seuraamuksia. Vaikka se olisi tehnyt mitä? Vaikka se olisi ampunut siellä palestinalaisia lapsia, telottanut kadulle. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ei se ole silleen, niin kuin, että toi voisi tapahtua, vaan sitä tapahtuu. Mutta sitä tapahtuu. Miksei kukaan puhu tästä? Miksi tästä niin kuin puhuta? Koska tiedätkö, jotenkin on niin jännää, että ollaan sovittu, jotkut murhat on oikeutettu niin sanotusti, narratiiviasioita, tiedätkö. Ja sitten silloin, kun ukrainalainen puolustaa omaa maataa, niin se on vapaustaistelija. No, tuo on taas niin kuin, tuo on narratiiviasia ja valitettavasti suuri osa ihmisistä on sellaisia, että ne ei oikein ne luottaa tosi paljon niin kuin valtioon ja järjestelmään, mutta tämä sama valtio niin kuin on joskus pistänyt keskitysleirejä, missä suomalaisia, jotka on ollut niin kuin punaisia, tiedätkö, niin niitä on niin kuin raiskattu ja pistetty tiedätkö, niin kuin ahdinkoon tiedätkö, monella eri tapaa. Niin
mä oon silleen, niin kuin, että valtaa pitää aina tsekkaa ja narratiiveja pitää aina tsekkaa, että mitä tässä on oikeasti tapahtumassa niin kuin yleisellä tasolla. No mä en välttämättä... Mä en mene tuohon Suomen historiaan, vaan mä niin kuin mietin toiselta kannalta. Miten monella poliitikolla, meidän presidentillä ja pääministerillä oli niin nopeasti kiire tuomita 7. lokakuuta tehty hyökkäys, mutta sitten ei ole niin vaikeaa tuomita esimerkiksi Israelin toteuttamaan kansanmurhaa tällä hetkellä kanssa. Mm-hmm. Miksi sitä ei tuomita? Se on helpompi tuomita. Mä ylipäätänsä niin kuin 11 000 lasta on pommitettu siellä. Miksi mitä tätä sä luulet? Ei tuomita? Miksi tätä ei tuomita? Mitä sä luulet? Intressit. Valtiolliset intressit. Kauppa, asekauppa. Asekauppaa, valtiolliset intressit. Se lobbauskoneisto, mikä Israelilla on. Se on tosi vahva, tosi taloudellisesti vahva lobbauskoneisto. Joo, ne on taloudellisesti tosi paljon ja monessa toinen, eri alalla. Jopa. Toinen, mitä ne käyttää, on just se antisemitismitermi. Joo. Että jos sä kritisoit, ja sitä ne yrittää kovasti, että jos sä kritisoit israelilaista tai Israelia, sanotaanko ne, jos sä kritisoit Israelia, niin ne haluaa, että se on niin kuin antisemitismi. Sä et voi olla antisionisti ilman, että saisit antisemitismi. Tähän ei pidä nyt paikkansa. Mm. Ne kovasti niin kuin tätä niin kuin yrittää väittää. Että se, että antisionismi olisi antisemitismiä. Mm. Kun ne niin kuin sivuttaa sen faktan. Et meidänkin protesteissa Helsingissä, mä oon ollut paljon järjestämässä noita miekkareita ja ne ensimmäiset miekkareita oli itse asiassa meidän järjestämässä. Ja sitten myös on paljon juutalaisia, jotka osallistuu meidän miekkareita. Esimerkiksi mikä se Syksy Räsänen? Onko se juutalaiset? Okei, mä en tiedä. Mutta siis on, ja se Suomessakin on tällainen uusi ryhmä nimeltä juutalaiset sionismia vastaan. Mm. Ja heissä on myöskin israelilaisia, jotka kritisoivat. Kaikkea tuota toimintaa. Ja ne osallistuu näihin miekkareihin. Plus, niin kuin jos sä katsot vaikka Jenkissä ja Euroopassa maailmanlaajuinen järjestö nimeltä Jewish Voice for Peace. Mm. Ne on ollut erittäin aktiivisia. Minkä takia nämä ei saa media huomioon? Tässä on hyvä kysymys. Miksi ei, media impressi. Sivuttaa heidät täysin? Vaikka me nähdään somessa niitä satoja tuhansia ja isoja protesteja, jotka ne niin kuin, ja tekee... Tiedätkö, mitä tuossa tulee mieleen, että jos sä niin kuin kritisoit sionismi, että sut laitetaan antisemitisti. Siitä tulee mieleen, että yläasteella, jos joku maikka niin kuin heitti vaikka ulos luokasta, että niin kuin vaikka mut, niin sanotaan, vitsi sä oot rasisti, tiedätkö? Vaikka mä olisin itse tehnyt sen, tiedätkö, niin kuin se ongelma, niin mulla tuli heti mieleen toi vaan, että niin kuin käyttää. Ja sit se opettaja oli ihan vaikeana, tiedätkö, sillä onks mä nyt oikeesti rasisti? Tätä se on. Mutta siis, saa nähdä, miten tää etenee. Mitä seuraavaksi? Mitä me voidaan tehdä? Mä sanoisin, että aktivismi on se tällä hetkellä se vaikuttavin. Ja tiedottaminen, niin kuin tiedon levittäminen, vaatia, ei lopettaa puhumista. Nyt tämä joulun tuoma rauha, niin sanottu rauha, niin Israel käyttää näitä hyväksi. Viimeksi kun Israel esimerkiksi... lisäs niitä pommi-iskoja oli just aattona, viimeiset kaksi yötä jouluaattona, päivän välinen yö, niin Israel on tiputtanut siis tuhansia kiloja pommeja sinne, koska tietää, että moni ihminen on maailmalla pois uutisten äärestä. Aina kun tulee sama juttu, oli vähän Thanksgiving Day Jenkeissä, niin silloin ne lisää niitä iskoja. Meidän ei pidä lopettaa se puhuminen ja tiedottaminen tästä näin. Ja esimerkiksi se next step olisi nimenomaan avustusten saaminen sinne perille. Että sitä painetta varmaan pitää alkaa, mitä mä näen itse, että jossain vaiheessa se painetta pitää alkaa siirtää muihin maihin. Esimerkiksi Egypti, joka on raja naapurissa, että sitä painetta pitäisi. Esimerkiksi meidän mielenosoitukset jossain vaiheessa pitää keskittyä myöskin Egyptin suurlähetystön eteen, Saksan suurlähetystön eteen, joka on yksi suurimpia asetoimittajia Israelille tällä hetkellä Euroopasta. Jenkeissä on tosi iso paine jo genocide John Bidenin hallintoa vastaan, koska siellä on tulossa vaalit ja siellä on kova painetta. Mutta sama juttu Briteissä. Mutta meidän pitää alkaa niinku miettiä, miten
me saadaan tätä tiedotettua enemmän, miten me saadaan valistettua ihmisiä enemmän. Ja lopun lopuksi, tietysti ihmiset, kaikki tietää, mitä siellä tapahtuu. Ne, jotka kieltää sen, ne kieltää sen tarkoituksella. Se, joka niin kuin, jolla on virne naamassaan ja sanoo niin, mutta Hamas, niin se, tietysti tämä ihminen, se ei tule niin kuin muuttaa mieltä. Se näkee kansanmurhan ja se kieltää sen. Sama, niin kuin, mä tykkään siitä lauseesta. He eivät ole sokeita, mutta heidän sydämet on sokeita. Mm. Jotkut ihmiset on näin, ne näkee sen, ne näkee ne määrät, ne näkee näin, mutta niillä on se mutta. Mä en sama kuin se, että mä en ole rasisti, mutta. Mä en ole rasisti, mutta mä en, mutta en juo kahvia mustana. Joo, mulla on yksi tumma kaveri. Tiedätkö tää Piers Morgan? Mulla on yksi tumma kaveri. Tiedätkö, mä oon tosi paljon miettinyt silleen just sitä 7. lokakuuta, oliko se? Että miten ihmeessä maailman paras turvajärjestelmä päästää rekallisen niinku jengiä läpi. Että miten se olisi mahdollista? Tiedätkö, niin kuin, toi kuulostaa niin tommoselta inside jobilta. Palveluilla oli. Tiedätkö, toi kuulostaa siltä, että sä haluat syyn heittää isompia pommia takaisin, tiedätkö? Ja me ollaan se, Suomessa koettu toi sama juttu, tiedätkö, Suomen historiassa silloin, kun Venäjä halusi hyökkää. Oliko se talvisota, niin oli niitä laukauksia niin kuin Suomen puolelta, niin sanotusti laukauksia, mutta oikeasti ne oli venäläisten niin kuin tekemiä. Ja sitten ne oli silleen, että hei, te laukasit, tässä on let's go, tiedätkö, nyt ihan sama, että se ekaluokkalainen ja mä oon lukiolainen. Sä heitit mua lumipalloa, let's go, mennään tappeleen. Ja sitten se on mukaan fair fight. Ne tiedätkö. Egyptin tiedustelupalvelut oli antanut raportin jo pari viikkoa ennen. Ja heillä oli myöskin raportteja tästä omissa Israelin tiedustelupalveluissa. Ne ties. Mutta mä itse luulen, tämä on oma henkilökohtainen näkökulma, mä itse luulen, että ne ei niinku uskonut, että ne menis niin pitkälle. Eli ne Hamasin taistelijat menis niin syvälle, pääsis niin syvälle, että ne ajattelee, että ne niin kuin kerkee reagoida, sitten kun se alkaa, ne kerkee reagoida takaisin, mutta ne ei kerennytkään reagoida takaisin. Tässä on muutama asia. Sitten siellä on myöskin sellaisia, kun Hamasin taistelijat meni sisään, niin oli selkeä plan kaapata ja viedä takaisin. Miksi ne tekee noin? Koska ne voisit neuvotella niistä panttivangeista. Jotain omia takaisin? Omia takaisin. Okay. Ja niitä tuhansia palestinalaisvankeja vapaaksi. Siellä. Se on siis niinku se, mitä sä koet, että onko toi niinku silleen, nyt okei, jälkikäteen aina voi sanoa, että oliko tossa järkeä, koska sit tippui niin paljon enemmän pommeja tai tolleen. No, mut ylipäätänsä niinku, että... No jos sä mietit sitä Hamasin näkökulmasta, niin nehän jää siinä jo. Siviilit kärsii, se on kyllä fakta, totuus, niinku siviilit kärsii eniten, mut jos sitä miettii heidän näkökulmasta, niin mä luulen, että ne saa enemmän neuvoteltua edelleenkin niillä panttivangeilla neuvotteluvaraa. Ne saa osoitettua myöskin israelaisille itselle, kansalle, että hei, teidän hallintoa ei kiinnosta israelaiset panttivanget, koska nehän pommittaa ja ne on tappanut niitä sekä vahingossa sotilaat, mutta myöskin kuollut niin kuin kymmeniä israelaisia panttivankeja israelaisiin pommeihin. Eli ne on saanut niin kuin näytetty israelaisille itselleen. Mutta sitten taas, jos sä mietit niin palestinalaisten siviilien näkökulmasta, bro, siis 27 000 kuollut, se on tosi paha. Miten yleisesti silleen Palestiinassa ne näkee Hamasin? Se on vähän ristiriitainen. Ne, kato, kaikki palestinalaiset, sanoisinko näin, suurin osa meistä, näkee, että meillä on oikeus vastarintaan. Meillä on oikeus vastarintaan. Mäkin itse näen, että meillä on oikeus vastarintaan. Mutta onko se sitten just niin kuin Hamas vai joku muu vastarinta? Se on siitä olla vähän niin kuin eri mieltä. Et en sanoisi, että kaikki olisi niin kuin samaa mieltä toimintatavoista esimerkiksi. Mutta kyllä niin kuin meillä on palestinalaisina oikeus vastarintaan. Myöskin aseelliseen vastarintaan. Näin. Maailman vahvimpia armeijoita vastaan. Joka on niin kuin raaka ja käyttää väärin niiden voimia. Onko ne toimintatavat välttämättä
niin kuin ne oikeanlaiset, se on eri asia, niin kuin se taas. Mm. Että se on vähän... Ja sitten niin kuin, liikkeiden vastaliike, ja sitten, niin I don't know, tämä on niin kuin tosi, it's a messy thing, right? Ja jatkuvasti esimerkiksi puhutaan Hamasista, mutta siellä on monta vastarintaliikettä. Hamas ei ole ainoa aseellinen, siipi tai aseellinen vastarintaliike siellä. Siellä on niin kuin montakin eri siipeä. Ja sitten ylipäätänsä ajatellaan, että niin kuin, no miksi se toinen osapuoli ei olisi niin kuin pissed off, tiedätkö, niin kuin ärsyntynyt. Sä oot just tappanut mun äidin, sä oot just tappanut mun isän, sä oot just tappanut tiedätkö, puolet mun sukulaisista ja mun jalka on mennyt kanssa. Niin kuin, että pitäisikö siihen... mun tykkää susta? Kato, tässä tullaan siihen juuri kysymykseen. Miksi siellä on aseellinen vastarintaliike? Jos ne sais elää rauhassa. Jos palestinalaisilla olisi se oma itsenäisyys. Kato, meidän pitää mennä jälleen kerran taaksepäin ajalla. Länsirannassa on 400, yli 400 siirtokuntaa. Palestinalaisilla ei ole minkälaisia oikeuksia. Siellä on tuhansia siviilejä vangittuna. Siellä on tuhansia tapettu 20-30 vuoden aikana. Jos näitä ei tapahdu, siellä on selkeä apartheid-valtio. Jos näitä ei toteutu, tällaista kaikki ongelmia ei toteutu, meillä ei ole myöskään tarvetta vastarinnalle. Tämä on se, niin kuin se juuri kysymys. Silloin 47, vuonna 47, kun YK teki sen, ekaksan britit tuli miehitte ja ajettu. Sitten ne lupas eurooppalaisille juutalaisille ja maailman juutalaisille oman valtion, minne Palestiinaan. Palestiinaan. Ja kun sinne tuli 20-30-luvulla pakoon Euroopasta juutalaisille, me otettiin heidät vastaan. Meillä ei ole niin kuin ongelma juutalaisuuden kanssa, mutta se sionistinen työväenliike on se ongelma juuri. Se on se ongelma juuri. Sitten YK teki tämä jakosuunnitelma, missä se oli tarjous 20% tai 15% kansan osalle 80% maasta, jonka palestinalaiset kieltäytyivät. Jonka jälkeen militiat, israelilaiset militiat tai Euroopasta tulleet sosialistiset militiat sekä Itä-Euroopasta että Venäjältäkin myöskin aseellisesti alkoi teloittaa palestinalaisia. Ja de facto valtaa sen koko maan. Mm. Ja tuosta on kirjoitettu myös kirjoissa, niin kuin juutalaisten omissa kirjoissa. Kyllä. Missä ne on sanonut näin, että se mitä me tehtiin niille, ne ei tule ikinä niin kuin, hyväksymään meitä. Tiedätkö? Totta kai. Koska se on ollut niin brutaalista. Ja et sit taas, niin kuin, se on se koko, miten se on alkanut. Mm. Israelin syntymä. Ei se ollut niin kuin mitenkään rauhanomainen syntymä. Ja joo, siellä ei ollut, me ostettiin. Jotkuthan väittää, että me ostettiin nämä maat ja niin edespäin. Varmasti jotain on ostettu, mutta ei niin paljon. Tai se niin kuin ongelma ei ollut siitä on ostamisesta. On, jos me mennään tutki historiaa, niin huomaa, että esimerkiksi monet niistä maista. Ostettuja maita oli noin 4% väestön osasta, ja ne ei ollut edes palestinalaisia. Ne oli niitä syyrialaisia, libanonilaisia ja muita arabeja, jotka oli sijoittanut ja ostanut maata, koska se oli sellainen tosi maailmanlaajuisesti, esimerkiksi nämä appelsiinifarmit ja muut hedelmäfarmit, joka toimitti maailmalle tosi paljon, niin oli myöskin näitä ulkomaalaisia sijoittajia siihen aikaan, kun nämä alkoi nämä. Konfliktit, niin monet heistä, jotka ei ollut edes palestinalaisia, itse myi niiden maat, koska sanoi, että hei, I'm gonna lose it anyway, so myydään nämä maat. Niin sitten oli myös intressi ihmisiltä, jotka halusi ostaa. Kyllä. Hinta nousi. Kyllä. Mutta sitten taas, sulla on satoja kyliä ja kaupunkeja, joissa on tehty massakers ja teloitettu ja häädetty ne ihmiset. Ja sitten rakennut de facto maa verillä. Verillä ja sotilaisesti brittien tuella. Se on kiistelty fakta brittien tuolella. Jos tämä on sitten alkanut niin kuin, jo silloin yrittää vastarintaa, mutta ei ole pärjännyt, koska näillä on niin kuin länsimaiden suurvallat takana. Ja loppujen lopuksi Israel, se on vaan niin kuin länsimaiden siirtolaiskolonialisminen tukikohta, sotilaallinen tukikohta, brittien, Ranskan, Saksan ja Jenkkien nyt viimeisen päälle, Lähi-idässä. Ja se on mitään muuta kuin se.
Että se on se de facto. Siellä päästään vähän testailemaan eri aseita ja uusia juttuja. Miten tämä tykki toimii, miten tämä pommi toimii. Ja päästään vaikuttamaan siihen koko alueeseen. Mm. Se on myös niinku yksi de facto asia. Joten kun me mennään niinku tuohon juurisyyn ja historialliseen, niin sitten tullaan taas tähän päivään. Se politiikkakaan ei ole muuttunut. Koko ajan me menetetään lisää maita. Koko ajan meitä on 78 vuoden ajan tapettu, murhattu, häväisty. Ei ole mitään paluuoikeutta. Mä oon syntynyt Suomessa, mulla ei ole paluuoikeus. Mutta jollain esimerkiksi Pekalla, jolla ei ole minkäänlaista siteitä sinne. Se vaari on syntynyt Suomessa, iso vaari on syntynyt Suomessa ja sen iso vaari ja se on 10 sukupolven suomalainen. Sillä ei ole minkäänlaista siteitä sinne, niin sillä on oikeus mennä ja omistaa maata ja saada kansalaisuus niin edespäin, koska jonkun Jumala on niin sanotusti sanonut, että 3000 vuotta sitten. Ja jos me mennään tohonkin, että joo, että heillä on siteet 3000 vuotta sitten sinne, niin meillä on siteet kananalaisia ja filistilaisia jo 5000 vuotta sitten. Mun kotikaupunki Gaza on yli 6000 vuotta vanha kaupunki. Right. So it's not, niin kuin, sä et voi mennä historiallisesti kannalta, et voisikaan mennä niin kuin tähän päivän. Ainoa, mennään suoraan ratkaisuun. Mm. Ainoa ratkaisu, mitä mä näen realiteetistä, on poiketen taas monien poliitikkojen mielestä tai hallintojen mielestä yhden valtion ratkaisu. Riippumatta siitä, mikä sun uskonto on, mikä sun kieli on, mikä sun kulttuuri on, yhden valtion ratkaisu. Kaikilla yhtäläiset oikeudet. Mm. Kaikille. Enemmistö sitten päätti äänestää maan nimi uusiksi, lippu uusiksi, niin edespäin. Kato, meillä ei ole niinku ongelmaa, niin kuin mä sanoin, eri uskontokuntien kanssa. Mä näen itsekin esimerkiksi, että on paljon juutalaisia sielläkin, jotka tukee meitä. Se on, miksi mä olisinkin niinku poistamassa heitä. Mm. Mut Palestiina pitää tulla takaisin joelta merelle. Se on niinku every inch. Ja se tulee joku päivä takaisin. Sen jälkeen sä haluat tulla, tiedä, sä asumaan tänne, you are welcome, bro. Mä annan sulle jopa passekin, you are niin kuin welcome, sinne rakennetaan tätä maata yhdessä, mut ilman tätä sionismia. Koska tämä sionismi, se perusaate heillä, että heillä on oikeus, ja vain heillä on oikeus, ja he ovat ylissä muiden, se on epätasa-arvoinen, se on rasistinen. Se on vähän sama kuin valkoinen ylivalta. Ja se on suorastaan valkoisen ylivaltan niin kuin aate. Se on niin kuin sitä samaa. Mm. Jos me katsotaan tämä niin kuin rasistisen valkoisen ylivallan historiallista, niin mitä me katsoo jenkit, me katsoo australiat, me katsoo niiden historiaa. Sä näet, miten niin kuin historiallisesti ne on tappanut satoja miljoonia, jopa 1000 miljoonaa on kuollut amerikkalaisten valkoisen amerikkalaisten siirtolaisten syystä historiassa. Mm. Jopa 1000 miljoonaa siviilejä on kuollut heidän. Mutta tuohon niinku, siis kaikki mitä sanot niinku voi todentaa, jos katsoo historiaa. Ja sitten ehkä myös sekin, että loppupeleissä, jos me katsotaan niinku, toi mitä sä sanoit, että meidän pitää lähteä noiden tietyn identiteetien takaa vähän niin kuin tietyissä asioissa pois, että pitää just olla yksi valtio niin kuin tolle alueelle. Mun mielestä tuossa on niin kuin järkeä, jos me katsotaan meitä niin kuin ihmisiä, jos me katsotaan silleen, että alienit katsoo maapalloa ja sitten näkee, että täällä on näitä ihmisapinan näköisiä olioita, jotka niin kuin tappaa toinen toisiin ja on keksinyt erilaisia tarinoita, minkä takia ne tappaa toinen toisiin. Tiedätkö, niin kuin tuo on niin absurdi silleen, jos katsoo niin kuin ulkoa päin. Jos me nähdään silleen vaikka, en mä tiedä, koirat, tiedätkö, hakkaamassa toisiin, sä oot vaan silleen, miksi te tappelette, että olette kummatkin koiria, tiedätkö, tai linnut, tiedätkö, vetää toisiin turpaa, tiedätkö. Joo, mutta toisella on kuitenkin tuhansien vuotisia. Niin kaikilla valtioilla on niin kuin jotain vertaa aina omassa kädessä, joo, right? Se on se alkuperäiskansa, ja se on oikein, saamelaiset on täällä näin alkuperäiskansaa. Mm. Ne on sitä alkuperäiskansaa. Joo. Me ollaan sitä alkuperäiskansaa. Yeah. Amerikan intiaanit on sitä alkuperäiskansaa. Yeah. Australian alkuperäisasukat on sitä alkuperäiskansaa. Niillä on se oikeus siihen. Mm. Niillä on se ensisijainen oikeus siihen. Meiltä on niinku evätty se ensisijainen oikeus siihen. Mm.
Tämä on se juuri kysymys, bro. Ja valitettavasti maailmassa, vaikka kaikki sanoo, että väkivalta on huono asia ja tälleen, väkivalta on yksi todellisimmista asioista. Ja väkivalta on se syy, miksi jenkkejä pelätään. Tai miksi niiden ääni on paljon tärkeämpi kuin muiden ääni. Kyllä. Ja you know, like, yeah. Ja väkivalta on myös se syy, miksi saamelaiset on niin pohjaisella. Tiedätkö, niin kuin, it is what it is. Kaikilla on niin kuin enemmän tai vähemmän, tiedätkö, niin kuin, blood in their hands, toisilla vähän enemmän. But I think sä oot niinku oikeassa, että the only way to move forward is like pitää niinku antaa anteeksi, pitää niinku käsitellä asiat with love ja silleen niinku enemmän ymmärrystä. Tai mitä sä ajattelet asiasta? No mutta siis antaa anteeksi tää, että mitä se meinaa? En mä tiedä, siis mä puhun niinku yleisellä käsityksellä. Niinku. No sanotaanko näin, että kaikki sotarikolliset pitää laittaa tuomio eteen. Right. Se, sinne ja niin Netanyahu, Sharon, nämä kaikki sionistiset sotarikolliset molemmin puolin, ne pitää laittaa tuomion eteen, bro. Ei se, niin se kenen, niin ne, jotka on niin ollut siis tällä hetkellä sulla on, tämä on ihan selkeä asia. Sä oot joko oikein tai väärän puolella. Mm. Tässä ei ole enää kysymys. Vaikka ne rakastaa, ne on heidän edun mukaista yrittää tehdä tästä uskonnollinen kysymys tai kulttuurillinen kysymys tai niin edespäin. Mm. Tässä on niin kuin ihmisyydestä tällä hetkellä kysymys. Mm. Sulla on niin kuin eliittinen suurvalta, maailman eliittinen suurvalta, ja sen puolella on Israel, sen alaisena on Israelin jenkit, ja sulla on sitten tämä toinen ihmispuoli, inhimillinen ihmispuoli. Niin kuin, tiedätkö, se sun ei tarvii olla palestinalainen tai muslimi ollakseen oikealla puolella. Right. Sä näet, kumpi tekee niitä rikoksia, ihmisrikoksia. Sä näet, kumpi toteuttaa sitä etnistä puhdistusta. Mm-hmm. Nämä on hienoja termejä, etninen puhdistus. Mitä se konkreettisesti meinaa? Se meinaa sitä, että sä tapat kokonaisia sukuja. Mm. Sä tuhot kokonaisia alueita. Ajattele, että tämä Helsinki puole siitä on vaan tuhottu maan tasalle. Ja sitten sun tulee jotkut tänne ja sanoo, niin tämä ei ole enää teidän. Näin on. Tämä on se, mitä tapahtuu Palestiinassa tällä hetkellä. Mm. Että palestiinalaisia ei edes pidetä ihmisiä. Sulla on israelilaiset ministeriöitä, jotka sanoo, että nämä ei ole ihmisiä. Nämä niin puhuu meistä, että nämä on niin kuin eläimiä. Mm. Nämä on eläimiä. Toiset sanoo, että pitää tiputtaa ydinpommi. Toinen ministeri sanoo, että pitää tiputtaa ydinpommi. Se määrä pommeja, räjähteitä, mitä on tiputettu Gazaa, vertaa lähes 3 ydinpommin, yhtä paljon kuin 3 tuho. Ydinpommin tuho, tuho voimaa. Tämä on sairasta. Ei sun tarvitse enää. Kyse ei ole enää siitä, että onko ne palestiinalaisia vai onko ne muslimeja vai onko ne juutalaisia vai kristittyjä. Kyse on siitä, että oot sä ihmisten puolella tai et. Mm. Koska toinen ei enää edusta ihmisyyttä. Mm. Toinen ei edusta sellaista niin kuin ihmisyyttä ja perusihmisoikeutta. Toinen edustaa ihan raakaa, sairasta, tehotusta. Mä sanon pahuutta, koska se, mitä ne tekee niille lapsille ja ihmisille, on pelkkää pahuutta. Niin se, ja sitten lapset joku, ei ole edes niille edes mitään mielipidettä asiaan. Se, että joku tankki ajaa elävien, raskaana olevien palestiinalaisten naisten yli. Tämä on sairas. Sä et voi enää puhua mitään, kun sairas. Musta tuntuu, että on aihe, mistä voi kirjoittaa niinku tuhansia kirjoja ja tiedät sä niinku ja sit niinku kauheudet mitä tuossa on tapahtunut on sellaisia, että me ei olla edes niinku tehty oikeutta sitä asiaa kohtaan, mutta jossain vaiheessa tämä podcastikin pitää lopettaa nyt ehkä sellaiseen niinku loppu konkretiaan. Onko sulla jotain, miten joku voi taloudellisesti auttaa sorrettuja Palestiinassa? No, tällä hetkellä ehkä Lääkärit ilman rajoja on yksi, mitä kannattaa tukea. Meillä Suomen palestiinalaisilla on tulossa tällainen uusi avustusjärjestö, minkä kanssa voi sitten niin kuin ajatella, jotka keskittyy sitten sinne. Me laitan linkki mulle, niin linkki. Sitten kun mä saan, niin mä pistän sen tuohon description boxiin. Ja kannattaa seuraa IG:ssä sellaista sivustoa kuin palestina.fi. Löytyy muistakin somealustoilta, tulossa ihan domaininettisivu. Okay. Laita mulle kaikki nuo linkit, mutta on hyvä, että sä mainitset noita, mainitset lisää, jos on jotain. Mä laitan sulle ne kaikki linkit ja myöhemmin sinne sivustolle tulee kaikki muutkin, että kuinka auttaa, kuinka tehdään ja mitä tehdään. Yes. Hei, kiitos tosi paljon Sadek tästä haastattelussa ja en mä tiedä, voimia bro, sulla on sukulaisia siellä, sun kansaa, mä en edes pysty kuvitella. Meillä on viikko sitten 10
iskussa menehty Pohjois-Gaasassa, Japaniassa, mutta se antaa erilaisen merkityksen etniselle puhdistukselle, kun tiedät, että ei kauhean monta sun sukunimeä kantalla enää siellä kohta ole. Mä toivon kaikkea hyvää sun perheelle ja mä toivon, että ne selviytyy siitä ja mä toivon, että miten sä sanon tämän? From the river to the sea, Palestine will be free. Ja siihen on hyvä lopettaa tämä podcasti. Kiitos. Kiitos. Salamu alaikum. Alaikum salam.